Eli tässä vielä kerran aihe, että puhutaan digitalisaatiosta ja sähköisistä palveluista ja nimenomaan esimiesten näkökulmasta tänään. No, tässä on ihan pieni otos tuloksia. Me ollaan kahdessa eri sairaanhoitopiirissä tehty tämmöistä digiosaamiskyselyä sekä ammattilaisille että esimiehille. Niin ihan tämmöistä esimiesten omaa arvioita siitä, että miten hyvin he osaa näitä asioita tehdä eri, tätä on tutkittu Suomessa jonkun verran, että minkälaisia eri osa-alueita tähän digiosaamiseen kuuluu, ja sitten pyydettiin ihmisiä itse arvioimaan omaa osaamistaan, ja tässä näkyy niitä tuloksia, että organisaatioissa on ollut tietosuoja- ja turvakoulutusta, ja se näkyy siinä, että lähes 100% oli sitä mieltä, että nämä asiat on hyvin olivat samaa mieltä, että nämä asiat on hallussa. Mutta sitten nämä uudemmat, niin kuin ammattilaisilla sitten tuli esille, että nämä uudemmat taidot, että nyt kun tulee sähköisiä, mitä tuossa aamupäivälläkin tuli esille, että tulee sähköisiä palveluja, niin miten kommunikoin sähköisesti asiakkaan kanssa ja miten suunnittelen omia tehtäviä, niin ja sitten nämä perusdigitaidot alkaa olla aika hyvin hallussa, vaikka niissäkin on eroja, mutta sitten sähköisten palveluiden käyttö siellä osalla on vähän sekin, mutta suuri osa osaa itse käyttää niitä, mutta alhaalta löytyy nyt sitten enemmän semmoiset, missä alkoi enemmän tulee hajontaa, että osa koki, että heillä olisi heikompia alueita, eli tämä sähköisistä palveluista viestiminen asiakkaalle ja käyttöönoton suunnittelu. No toi oli hyvin vähän vähemmän kuin noi sähköisistä palveluista viestiminen asiakkaille oli tuolla, ei ollut kauhean isosti näkynyt, esimiehet mielellään omaa osaamistaan positiivisessa valossa arvioi. Mutta olen muissa tutkimuksissa ja haastatteluissa ja kyselyissä nähnyt, että aika heikolla kannalla on tämä, että asiakkaat olisivat, että aika vähän vielä siellä asiakkaat käyttää, koska he ei ole näitä digipalveluita, koska he ei ole vielä kuullut näistä palveluista. Ja eivät ole välttämättä saaneet, noi ammattilaiset ei ole ohjannut heitä siihen niiden käyttöön. Mutta sitten tuo käyttöönoton suunnittelu, se on sellainen aihe, mistä vähän reilu puolet koki osaavansa tehdä tätä käyttöönoton suunnittelua. Ja tämä on tullut muissakin tutkimuksissa esille, ja sen takia KOPessa ollaan erityisesti painotettu tuohon, että miten tämä käyttöönotto pitäisi toteuttaa, koska hyvin usein nämä sähköisten palveluiden käyttöönotot epäonnistuu. No siinä oli sitten, no sen takia ollaan KOPessa kehitetty semmoisia, kun maailmalla on tutkittu tosi paljon tätä käyttöä, että mitkä tämmöiset käytännöt liittyy onnistuneisiin käyttöönottoihin. Että on tosi iso kysymys maailmalla ja sitä on tosi paljon tutkittu ja me ollaan kirjoitettu semmoinen artikkeli, missä on 10 tällaista hyvää käytäntöä, että mitkä tukee sitä, jotka liittyy siihen onnistuneeseen käyttöönottoon. Ja ne artikkeleita oli jaossa, mutta näytti olevan loppu, mutta ne löytyy tuolta stnkope.fi-sivulta on linkki, mistä sen artikkelin saa, missä on kerrottu tarkemmin. Mutta tässä kyselyssä sitten vähän kysyttiin sitä niiden esimiesten arvioa, että kuinka hyvin nämä muutamat näistä käytännöistä on siellä organisaatiossa käytössä. Niin tässä nämä samaa mieltä prosentit on sitten vähän matalempia kuin tuossa osaamiskohdassa. Eli esimerkiksi henkilökuntaa tiedotetaan riittävästi, niin no se oli niinku heidän mielestään parhaiten, mutta siellä siltikin vähän yli 60% oli sitä mieltä, että sitä tiedottamista tapahtuu riittävästi. Sitten kun on ihan Suomessa tehty kattavammin kyselyjä, niin tämä tiedottaminen noussut siellä sellaiseksi, että sillä on suora yhteys ammattilaisten kannatukseen. Et jos he ei saa tietoa siitä, että mitä palveluja on tulossa, ja jos he ei erityisesti saa tietoa siitä, että mitä hyötyä näistä palveluista on, niin he eivät ole halukkaita ottaa näitä uusia palveluita käyttöön. Tämä tiedottamista ei voi liikaa painottaa. Ja sitten tuossa onkin toisena tuo hyödyistä kerrotaan. Ja sitten koulutusta pitäisi saada ja sitten, että olisi, on tämmöinen hyvä käytäntö, että kun koulutetaan sellaisia
No nyt Lilli voi ehkä mainita jotain, että Helsingin kaupungilla on koulutettu tämmöisiä digiagentteja. Siinä on just mitä täältä kansainvälisessä mallissa on löydetty hirveän monissa tutkimuksissa, että kun on koulutettu tämmöisiä digiagentteja tai innostavia ihmisiä, jotka on ollut siellä organisaatiossa sisällä ja he innostaa muita ja he tukee muita sitten siinä paikan päällä, niin tällaisella toimintatavalla on ollut niinku iso niinku positiivinen vaikutus. Niin, no, tässä oli kysytty vaan, että onko innostavaa, niin siellä on jo lähemmäksi 60 koki, että sieltä nyt joku, tällaista ei ole Suomessa juurikaan käytetty tämmöistä strategiaa, mutta sitten on, löytyy luonnostaan niitä ihmisiä, jotka nyt on innostuneempia, niin sitten sieltä kuitenkin osasta löytyy. Mutta sitten tätä voisi tietoisemmin käyttää niin kuin siinä kouluttamisessa, että tietoisemmin lähettäisiin hakemaan niitä innostuneita ja vielä annettaisiin heille tukea ja koulutettaisiin tällaisia henkilöitä lisää. No, sitten oli sähköisten palveluiden vaikutukset työhön arvioidaan, niin se menee alle 60%. Ja tässä olen muissakin haastatteluissa ja tutkimuksissa löytänyt, että se on tosi vaikeaa arvioida sitten niitä vaikutuksia, mitä näillä sähköisillä palveluilla on. Ja hirveän harvassa projektissa päästään konkretiaan, että olisi oikeasti päästy mittaamaan, mitään hyötyä näistä palveluista ja miten ne vaikuttaa työhön. Ja sitten tämä liittyy tähän käyttöönottoon siksi, että meidän pitäisi myös niin kuin pystyä osoittamaan niille ammattilaisille, että näitä hyötyjä tästä palvelusta on. Ja silloin se motivoi, jos he näkevät, että ahaa, vaikka terveys paranee tai aikaa säästyy, niin se motivoi ammattilaisia käyttämään. No, sitten oli henkilöstöllä mahdollisuus osallistua suunnitteluun, ja tämä on ikävän matala, niin kuin siinä aamupäivän aikanakin keskusteltiin, että ei ole kauhean hyvin he koe. Ja tämähän on hyvin haastavaa, kun organisaatioissa voi olla satoja tai tuhansia ihmisiä. Että miten he kaikki voi osallistua niin kuin sen palvelun suunnitteluun ja sitten sen käyttöönoton suunnitteluun, mikä niin kuin takaisi sellaisen niin kuin buy-in, että he niin kuin on sitoutuneita siihen käyttöön. Mutta jo pelkkä sellainen kuuntelu, että suosittelisi ihan, että me ollaan esimerkiksi nyt Kopessa toteutettu kyselyinä, että ihmiset on saanut edes niin kuin kyselyssä kertoa, että mikä tässä toimii ja mikä ei toimi ja mitä pitäisi parantaa. Tai etukäteen, että mitä pelkoja on ja miten niihin voitaisiin organisaatiossa sitten vastata. Ja sitten palveluiden käyttöönottoon on varattu työaikaa, niin siihen usko 40% esimiehistä. Ja tämähän tarkoittaa sitä, että kun ammattilaiset on tosi kiireisiä, niin sitten kun heillä ei ole aikaa opetella sitä oman työn ohessa sitä uutta sähköistä palvelua tai järjestelmää, niin silloin se aiheuttaa tosi ikävän tilanteen ja niin kuin nostattaa sitä vastalauseen rintamaa, että ihmiset ei kovin halukkaita ole ja nämä aiheuttaa ikäviä tuntemuksia siellä työpaikalla. Joo, ja tämä nyt oli kahdesta sairaanhoitopiiristä, mutta tätä samaa asiaa on kysytty ihan kansallisesti koko Suomessa, ihan samanlainen tilanne joka paikassa, että ei ole kauhean hyvin käytössä. No. Okei, okay, joo. Onko sulla lisää joku kysymys tästä? Joo. Tässä on vastauksia. Tässä todettiin, että... Todettiin, että olisi kiva, että henkilökunnalta kysytään, niin kysytään meiltäkin välillä. Ja nyt tämä vastaaminen tapahtuu, visaiko niin, että vaan siirretään sormella tätä niin kuin asteikkoa, että mitä mieltä olette asiasta?
Täytyy kommentoida, että toi on hauska, kun toi nousee tuo esimiehen digiosaaminen tuolla. Kun, nimittäin kun esimiesten kyselyssä taas nousi, että he olivat huolestuneita alaistensa ja digiosaamistaidosta. Joo, että varmaan sitten näitä digiosaamistaitoja monenlaisia, että myöskin esimerkiksi asenne voi olla yksi asia, että se ei ole pelkkää niin kuin jotain taitoa käyttää, vaan monen tahoisia asioita, mistä se tulee. Ja ammattilaiset on esimerkiksi tuonut esille tuota tietoa palveluista ja niiden mahdollisuuksista. Että kun on niin paljon räjähdysvainisesti uusia palveluja, niin ei kerta kaikkiaan tiedä, että voisi edes suositella asiakkaalle, kun ei tiedä, mitä olisi ja mitä niistä olisi mahdollisuuksia. No se nyt näyttäisi nousevan toi hyvien käytäntöjen hallinta, että se on varmaan nyt se ensimmäinen, että me saadaan ne käyttöön, niin että me saadaan tukea siihen, niin se on varmasti tärkeä teema. Haluatko se Karina sanoa? Tämä on ihan kiinnostavaa nähdä, eli kyllä mä niin kuin luen näitä tuloksia sieltä, että hyvin laajasti erilaista osaamista niin kuin tarvitaan, ja ainakin niin kuin mun oma kokemus on just sama, että ei niin kuin selviä, että jotakin asiaa opiskelee lisää, vaan että täytyy saada laajasti sitä tietoa. Joo, no tässä onkin sitten, mun piti vaan alustaa pikkasen, että päästään keskustelemaan, niin tässä on johtopäätöksiä ja suosituksia. Eli kyllä tämä digitalisaatio vaatii semmoista taitavaa johtamista ja esimiesten tukea. Ja joskus on kuullut näitä kommentteja, että nämä esimiehet on usein iäkkäämpiä kuin ammattilaiset keskimäärin, että sitten että siellä on nyt sitten sitä jarrua, että mutta ammattilaiset kuitenkin kaipaa sitä esimiesten tukea. Ja nimenomaan siksi, kun tuossa puhuttiin myös sitä itseorganisoituvista tiimeistä, niin se, että se ei ole niin kuin yksittäisen ihmisen taito, se digitaito, vaan se, että kun tämä vaatii toiminnan muutosta ja työprosessien muutosta, niin se pitäisi tehdä tiimikohtaisesti, pitäisi yhdessä miettiä, että miten tämä meidän työ nyt muuttuu ja miten me uudelleen suunnitellaan, että vastuuasiat, työnjakoasiat, työprosessi, että me ei haluta jotakin vanhan päälle, vaan me halutaan niin kuin se samalla sujuvoittaa sitä työntekoa, eikä vaan saada uutta lisää vaivaa niistä digipalveluista. Ja sitten nämä hyvät käytännöt tukee sitten sitä, että saadaan ne käyttöön, ne sähköiset palvelut. Ja oma näkemys on, että erityisesti sitä esimiesten osaamista pitäisi kehittää ja heitä kouluttaa, että he huomioisivat, osaisivat niin kuin ottaa niitä alaisia mukaan ja tiedottaa asioita. Mutta sitten se vaatii myös sen korkeamman johdon. On myös paljon näyttöä siitä, että se korkeampi johto pitäisi tukea sitä koko asiaa ja välittää visio, että miksi me otetaan nämä sähköiset palvelut, niin että sitten esimiehet voi sitten eteenpäin kertoa sitä visioa, että mikä tässä oli ideana. Ja tässä on nyt näitä vähän listattu näitä eri asioita, mitä äskenkin käytiin läpi, että minkälaisia asioita siinä, mitä asioita ne hyvät käytännöt on. Päästetään Lilli ääneen. Eli Lilli voi nyt jakaa yhdenlaista hyvää käytäntöä, eikö vaan? Kuuluuko sun ääni tässä riittävästi? Kuuluuko? Hyvä. Eli mä oon Lilli Väis. Mä voin ottaa tuon tähän näin. Eli nyt kuuluu paremmin. Hyvä. Eli terveiset Helsingin sosiaali- ja terveyspalveluista. Tuossa on kyllä SOSJI, mutta vähän täytyy olla mysteeri, että kiinnittyy huomio tähän esitykseen. Ensinnäkin Kope on tehnyt todella hyvää työtä. Te olitte edelläkävijöitä 3 vuotta sitten, kun lähditte tähän. Ja tätä on ilo ollut seurata tätä matkaa. Ja
kyllä KOPEN hyvät käytännöt on ollut yksi keskeinen pohja meillä, kun ollaan lähdetty tähän käyttöönottoon ja edistämään tätä. Mun rooli on, vaikka on johtava ylihoitaja, niin mä vastaan Helsingissä Terveys- ja hyvinvointikeskusten asiakkaaksi tulon prosessista, eli digitaalisuus liikittyy erittäin kiinteästi siihen. Vastaan myös asiakaskokemuksesta, eli mun yksi intressi tulevaisuudessa ja nytten on, että millä lailla me tehdään käyttäjälähtöisiä, asiakkaan ääni kuullaan, saadaan asiakasymmärrystä tähän digitalisaatioon, ja sitten mä vastaan myös terveysasemapalvelujen osaamisesta. Eli musta tämä muodostaa aika hyvän kompon tähän KOPE-maailmaan. Sitten perusajatteluna, millä ollaan lähdetty tekemään, niin tässä on nyt tämä näkökulma, mitä mä tuon, esimiesten rooli. Mutta kyllä mä näen vahvasti, tässä on yhteiskehittäminen yhdessä meidän henkilöstön kanssa, meidän eri professioiden kanssa, meidän asiakkaiden kanssa. Mä näen, että me ollaan tällä hetkellä tuotekehittelyvaiheessa. Me käytetään palvelumuotoilun menetelmiä tähän, että me saadaan onnistumaan tämä käyttöönotto. Kaikki tieto, mitä me ollaan KOPEsta saatu ja nämä 10 askellusta ja Sari Kujaila ja Hannele Hyppönen oli meillä kertomassa vuosi sitten näistä tuloksista, ja ne antoi meille ensimmäisen vaiheen suunnittelu, että mitä me tehdään seuraavat 2 vuotta. Miten mä vien oikeastaan teidät tarinamatkalle, eli mulla ei ole täällä paljon sanoja, vaan valokuvia, eli mitä kaikkea me ollaan tehty. Ja ajatus meillä on, että tämä on yhteinen työ, ja me tehdään tämä monialaisena tiiminä. Tässä on osa meidän tiimistä, ja onneksi täällä on paikalla myös yksi Katri Soisalo. Eli hän on yksi keskeinen tekijä ollut tässä, ja mun viesti on se, että tämä on tehdään vuoropuhelussa lähiesimiehet, strateginen johto, henkilöstö tätä asiaa. Tämä ei ole. Et meillä on onni, että Helsingin kaupungilla on strateginen johto ja koko Helsingin kaupungin visio on, että digitalisoidaan ja tehdään sotea digimmeksi. Mutta myös siinä samalla rinnalla on se, että millä lailla saadaan tasapaino, että henkilöstökokemus on hyvä ja asiakaskokemus on hyvä. Oltaisiin, menen koko ajan väärinpäin. Ja jos miettii, mainittiin tämä digiagenttiverkosto, että mistä tämä kaikki on ollut lähtö, niin kyllä se taisi Katri olla, joka tuli mainitsemaan, että hei, että nyt on tämmöinen sertifikoitu digihoitajakoulutus alkamassa. Ja siitä sitten lähdettiin innovoimaan se, että hei, että jos joka terveysasemalta lähtisi 1 tai 2 henkilöä siihen osallistus, jotta saataisiin yhteinen ymmärrys, että mitä mahdollisesti se digitaalisuus edellyttää meidän ammattilaisilta hoitajilta. Ja oli onnenkantamoinen, eli kaikki asemilta pääsi sinne. Ja tämän innoittamana ja innostamana sitten mietitte, että hei, että perustetaankin tämmöinen digiagenttiverkosto, koska verkostot on tulevaisuudessa yksi tapa myös viedä muutosta eteenpäin. Ja me saatiin, ensin oli 23 innokasta hoitajataustasta ammattilaista siinä verkostossa. Heidän innoittamana he halusivat myös, että he kutsutaan lääkäreitä tähän mukaan, että muodostuisi semmoisia työpareja asemille. Kaikilta asemilla ei sitä ole, mutta kuitenkin jostakin on lähdettävä. Ja sillä mä sanoin, että tämä on tuotekehittelyvaihetta ja palvelumuotoilua. Eli me lähdettiin ihan ensin miettimään, että mikä on digiagentin rooli, mitä kaikkea se mahdollisesti pitää sisällään. Meillä oli Pegasokseen tietyt meidän potilastietojärjestelmään on ollut tietty tiimi tekemässä. Tiedettiin, että ODA tekee tuloaan tai oma olo, plus sitten nämä kaikki muut mahdolliset sähköiset välineet, mitä silloin 2017 ei vielä tiedetty edes olemassa, mitä nyt on. Eli muotoiltiin sitä roolia, että mitä kaikkea on. Ja sitten ollaan oltu tiiviisti yhteisössä, mä oon kuullut sitä tarinaa, että myös sitä, että mitä se arki siellä terveysasemalla on. Eli henkilöstön osaaminen, niin siellä voi olla, että ei välineitä hallita. Ei tiedetä, mitä nämä sähköiset asiointi, sähköiset niin kuin tämä kanavat esimerkiksi on. Eli siellä oli ihan tietokäppiä eri ammattilaisilla siitä, että mitä on. Ja sitten kun ajattelee, että meillä on tavoitteena tehdä asiakkaille palveluita, niin onhan se aika huolestuttava, jos meidän ammattilaiset eivät osaa välineitä, ei tiedä mitä tapahtuu. Mä nyt karrikoin, mutta kuitenkin se käppi oli hyvin iso.
Ja käytiin myös keskustelua siitä, että miten meillä voi olla ammattilaisia, jotka osaa enemmän asioita kenties kuin lähiesimiehet, että miten tämä käännetään yhteiseksi niin kuin voimavaraksi ja matkaksi siinä, että mennään eteenpäin. Me lähdettiin pilkkomaan sitä työtä ja työn sisältöä ja mitä se digitaalisuus merkitsee, mitä eri ilmiöitä siinä on. Ja näin niin kuin rakennettiin matkaa kohti tähän päivään. Käytännön askeleista toi vasemmanpuoleinen, niin me ollaan ihan tehty 2 vuoden niin kuin askellus, hyödynnetty erittäin paljon Kopen näitä 10 eri hyvää käytäntöä askelluksessa. Ja ihan on suunniteltu, että mitä esimerkiksi tänä vuonna tehdään näiden asioiden edistämiseksi. Me tunnistetaan, että digitaalisuus ja eri palvelukanavat ja apotti niin vaikuttaa meidän rakenteisiin, prosesseihin, työnjakoon. Ja näitä me yritetään tämän digiagenttien ja sitten yhdessä lähiesimiesten kanssa miettiä, että mitä nämä käytännössä tarkoittaa. Mitä se tarkoittaa yksittäisen vaikka sairaanhoitajan työssä? Mitä se tarkoittaa yksittäisen lääkärin työssä? Mitä se tarkoittaa lähiesimiehen näkökulmasta? Sitten meillä on tehty opinnäytetyö, jossa kohdennettiin koko terveysasemien henkilöstölle, kysyttiin digivalmiuksia. Tämä on Aleksi Partasen ja Laura Backmanin työ Lahden ammattikorkeakoulussa tehty. Suosittelen tutustumaan, eli siinä saa tavallaan tiettyjä näkökulmia, että miten digivalmiuksia voi kartoittaa. Me saatiin lähes 400 ammattilaiset vastasivat tähän kyselyyn, eli saatiin hyvää tärkeää pohjaa siitä valmiuksista meidän ammattilaisista, ja nyt meillä on seuraava vaihe, että mietitään, että miten yhdessä lähiesimiesten kanssa, digiagenttiverkon kanssa voidaan niin kuin konkretisoida niitä valmiuksia niin kuin paremmaksi eri ammattilaisilla. Me jokainen tiedetään, että on erilaisia oppijoita, niin jotkut voi oppia verkko-opinnoissa, jotkut tarvii ihan, että on mentori, jotka ihan kädestä pitäen opettamista. Joku voi olla tuon yleisön luento tai muu. Eli ajatus on se, että erilaisia osaamisen edistäviä interventioita tehdään tälle ryhmälle. Sitten tässä on meidän esimiesjoukko, eli tammikuussa nähtiin digiagentit ja meidän terveysasemien lähiesimiehessä, jossa luotiin yhteistä askellusta meidän tähän seuraavalle 2-3 vuodelle. Oli ilo referoida Kopen hyviä 10 käytäntöä siellä, eli oivaltaa sitä, että miten moninaisista asioista tämä digitaalisuuden kokonaisuus koostuu. Ja kuten huomaatte, niin on hyvin intensiivinen ilmapiiri, eli kuunnellaan sitä. Ja minusta tämä oli yksi sellainen tärkeä kohtaaminen, missä tuli se, että hei, tämä on yhteistä työtä. Ollaan käyty läpi digitaalisten työkalujen hyödyntämistä ja sitä arvoa, mitä arvoa se tulee yksittäiselle ammattilaiselle, mitä arvoa se kenties tuo meidän asiakkaille. Ja kyllä minusta se viesti, mitä on ollut tuolla digiagenttien kanssa ja lähiesimiesten kanssa, niin ammattilaiset tarvitsevat hyvin konkretiaan siitä, että mitä tämä tarkoittaa mun työssä, mutta myös mitä se merkitsee minulle. Tässä sitten, jos miettii, niin tämä osaaminen, digitaalisuus vaikuttaa siihen ammattilaisten osaamiseen, että meidän on löydettävä oikeat sanat sanottaa meidän asiakkaille, että mitä nämä esimerkiksi sähköiset palvelut tarkoittaa asiakkaalle, mitä hyötyä asiakas siitä saa ja miten asiakas käyttää näitä. Meillä oli viime, itse asiassa huhtikuussa oli, jossa niin kuin lähdettiin miettimään, että millä lailla meidän ammattilaiset riippumatta professiosta niin markkinoi asiakkaalle tätä omaa oloa. Millä eri niin kuin ihan sanotuksilla, millä käytännön sanoilla. Tämä voi kuulostaa ihan, että me osataan kaikki suomea. Toki Helsingissä on paljon myös niin kuin maahanmuuttajataustaisia ammattilaisia. Tässä on pointti se, että löytyy se yhteinen kieli, yhteinen mieli, millä lailla me viestitään asiakkaalle digitaalisuuden moninaisuudesta. Sitten jos miettii tätä, ja tämä liittyy sitten myös lähiesimiehiin tämä ensimmäinen, eli että he pystyvät sitten myös tukemaan ammattilaisia, että on se sama kieli, millä niin kuin koko työtiimit puhuvat. Tueksi niin lähiesimiehille kuin meidän ammattilaisille, niin ollaan
perustettu Facebookiin ihan tämmöinen Stadin soten digiverkosto, joka on nyt avoin kaikille. Tervetuloa. Siellä me jaetaan tähän digitaalisuuteen liittyvää ilon sanomaa niin asiakasnäkökulmasta, tutkitun tiedon, henkilöstökokemuksen ja muun niin kuin mikä liittyy digitaalisuuteen. Se toimii hyvänä tiedon välineenä. Ja sinne pystyy myös niin kuin kokoamaan kokemuksia ja muuta vastaavaa. Kun mä mietin, että maailma muuttuu niin paljon, niin pitää olla erilaisia väliintuloja, että pystyy lähiesimiehen tueksi muun muassa antamaan. Oppilaitosyhteistyö on meille erittäin tärkeä. Jos mä mietin niin kuin lähiesimiestyön näkökulmasta, niin me ollaan Laurean kanssa tehty paljon yhteistyötä. Toki se on mun entinen työpaikka, niin sydän sykkii sinne edelleenkin vahvasti. Eli opiskelijat kerää meillä paljon esimerkiksi asiakaskokemustietoa, keräävät myös siltä asiakasymmärrystietoa ja opastavat myös niin kuin meidän asiakkaita sähköisiin eri kanaviin. Ja samalla meidän ammattilaiset ja lähiesimiehet saavat myös heiltä niin kuin oppia siitä, että hei, millä lailla asioita voi tehdä. Ja nämä on ollut tosi rikkaita kokemuksia. Ja sitten on tärkeää tämä, että millä lailla me niin kuin asiakkaille myös niin kuin viestitään näistä sähköisistä palveluista. Ja tämä on tullut meille myös ihan asiakkaille. Mä olen paljon asiakkaiden kanssa tekemisissä, niin he toivovat sitä arjen konkretia neuvoa. Ja tämä on ihan uusi ilmiö myös meidän ammattilaisille, että ammattilaiset ei välttämättä tiedä 100-prosenttisesti meidän palvelujärjestelmää, eihän meidän asiakkaatkaan osaa kenties toimia. Eli tässä on jännä taitekohta ja sillään Kope on, niin kun antaa siihen välineitä. Mut me ollaan järjestetty, ammattilaiset niin kun tukee ja ohjaa meidän asiakkaita, onko sitten terveysasemilla tai sitten ollaan menty niihin paikkoihin, missä asiakasvirtoja on paljon, esimerkiksi isot kauppakeskukset. Ja sitten tuossa on viime vuodelta on esimerkiksi Laurean opiskelijoiden tämä, että ihan on eri terveysasemilla ollut opiskelijoita, jotka on pidetty koko päivän pop-up-päiviä, jossa sitten esimerkiksi tässäkin teema, tuntuuko sähköinen asiointi sinusta hankalalta, niin meidän asiakkaat on pystynyt siellä käymään, heitä on opastettu. Meidän ammattilaiset ja lähiesimiehet on saanut kokemusta siitä, miten mennä. Ja sitten asiakkailta on saatu hyvää palautetta, miten mahdollisesti voisi digitaalisuutta enemmän hyödyntää heidän näkökulmasta. Ja yksi väline, mikä on tärkeä, on se tiedonsaanti, mistä oli Kopenkin puolelta, niin asiakkaiden kuin ammattilaisten. Ja nyt esimerkiksi meidän tämä digitiimi, jonka kuvaa mä näytin ensimmäisenä, niin on toki on, mietitään yhdessä viestinnän kanssa näitä eri viestintäkeinoja, mutta on myös tehty ihan osaamisen semmoinen tsekkaus meidän ammattilaisille, että osaan tehdä näitä, osaan tehdä tämän tyyppistä. Ja yksi tuki on sitten tämä viestintä asiakkaille. Paljon asioita 10 minuutissa. Mä voisin puhua tästä 3 tuntia, mutta toivottavasti näiden kuvien kautta välittyy se matka, mitä on tehty. Että hyvä pohjatyö on tehty. Paljon asioita edessä, mutta suunta on eteenpäin. Meni vähän, anteeksi. Ei mennyt kyllä. Tätä olisi kuunnellut sen 3 tuntia, mutta valitettavasti meillä ei ole tänään siihen mahdollisuutta. Mitä ajatuksia teillä heräsi? Haluatteko jakaa? Ota, mä tuon sulle mikki. Hei, mä oon Tuulikki Vehko THL:stä. Kiitos kiinnostavasta esityksestä. Sellainen tuli mieleen, että kiva, että noita opiskelijoita ja tuoreita, raikkaita osaamisen niin kuin tämmöisiä tyyppejä laitettu sinne, mutta eikö se, niin kuin se sähköisiin palveluihin neuvominen, niin eikö sillä pitäisi olla jotenkin niin kuin semmoinen kestävämpi pohja kuin vaan tämmöiset pop-up-päivät? Tämä oli yksi esimerkki, tämä pop-up-päivät, kun mä halusin niitä konkretisoida, että millä niin kuin eri niin kuin menetelmillä. Nythän me esimerkiksi mietittiin niitä, että miten asiakkaille niissä niin kuin kasvotusten olevissa kohtaamisissa voidaan niin kuin opastaa ja markkinoida sähköistä palvelua.
Sitten meillä on ollut asiakasosallisuusiltoja eri puolella Helsinkiä, missä me myös niin kuin markkinoidaan sähköisiä välineitä, joissa ihmisten on mahdollisuus tulla sinne. Tämä oli niin kuin yksi esimerkki. Eli mä haan, että monenlaisilla eri menetelmillä voi kohtaantua niiden asiakkaiden kanssa. Joo, kiitos hyvästä esityksestä. Ihan tähän oma oloon tuossa viime pyhänä satuin kuuntelemaan Kansanradiota, niin sieltä meidän omalta alueelta oli närkästynyt iäkäs rouva, joka oli laittanut kommentin, että hän on nyt opetellut näitä digipalveluita ja muuten, ja hän meni ja teki täällä tämmöisen oirearvioin, mutta kun sinne piti panna ikä, niin se sanoi, että tämän ikäiselle se ei sovi yli 75-vuotiaille. Ja hän oli hyvin närkästynyt siitä, että tällaisia kehitetään ja tähän laitetaan ikäraja. No me maanantaina tietysti mentiin heti katsomaan, että mikä siinä, mikä oli sitten niin kuin syynä. Ja siellä tietyissä oireissa on todella sitten ikärajoja. Ja tässä täytyy miettiä, että miten näitä niin kuin kehittää. Että se, että tosiaan näitä erilaisia, missä opetellaan, niin meillä on kerran viikossa ihan tuolla iäkkäiden tämmöisessä palveluohjauspisteissä, niin jatkuvasti menee sellainen koulutus, jota jokainen vuorolla vetää sitten. Kiitos, mukava kuulla taas esitelmääsi. Mä nyt tietysti niin kuin koulutusjärjestelmän edustajana kysyisin tällaista kysymystä, että meillä aina välillä tulee niin kuin aloitteita siitä, ja korkeakoulut on järjestäneetkin ylempänä korkeakoulututkintona tällaisia niin kuin ikään kuin sote-ammattilaisia suunnattuja niin kuin digikoulutuksia. Että on esimerkiksi maisteriohjelmia, jotka on niin kuin teknologisesti painottuneita, tai meillä oli muutama hallitus sitten vielä tämmöinen oppisopimustyyppinen täydennyskoulutus, ja myös tämmöisenä oppisopimustyyppisenä täydennyskoulutuksena muistaakseni Tampereelle järjestettiin niin kuin sote-ammattilaisille suunnattu niin kuin digikoulutus. Ajateltiin, että henkilö voisi sitten olla niin kuin sote-koulutuksen pohjalta tällaisella niin kuin rajapinnalla, ja myös näitä oli hyvin tämmöisiä niin kuin aika laajoja, pitkiäkin koulutuskokonaisuuksia, ja me saadaan vähän sitä ristiriitaista informaatiota sitä aina silloin tällöin kentältä, että mihin nämä henkilöt sitten sijoittuu, niin tämä on tämmöinen, niin kuin, tällainen niin kuin, tutkintorakenteen näkökulmasta niin kuin, iso ja mielenkiintoinen kysymys, että mikä se on niin kuin, se oikea tapa kouluttaa ammattilaisia. Miten sä niin kuin, itse näet, että mikä on niin kuin, viisas tapa, minne voivat henkilöt niin kuin, sijoittua tällaisen koulutuksen niin kuin, pohjalta? Jonkun verran saadaan palautetta sitten kuitenkin siitä, että tällaisessa, niin kuin vaikka se on aika pitkä koulutus, ylempi korkeakoulututkinto tai tämmöinen hyvin laaja täydennyskoulutus ikään kuin, niin ei kuitenkaan päästä siinä osaamisella niin kuin teknologisella tasolla niin pitkälle, kun taas niin kuin ICT-ammattilainen niin kuin pääsisi. Ja sitten on tällaista koulukuntaa, että ICT-ammattilaiset pitää niin kuin kouluttaa ICT-ammattilaisina opettamaan tekemään sitten yhteistyötä sote-ammattilaisten kanssa. Miten sä näet näitä erilaisten niin kuin taustakoulutusta ja tutkintojohtavan koulutuksen hyödyntämisen niin kuin tässä käyttöotessa, vai meneekö se niin kuin tällä, voisiko sanoa, täydennyskoulutuksella ja toimintamallin kehittämisellä sitten paremmin eteenpäin? Kiitos. Jos mä saisin itse päättää, niin tämän muutoksen viemiseen me tarvitaan näitä ammattilaisia, joita sä mainitsit. ICT-puolen arvostan heidän osaamista, mutta sieltä puuttuu empatia ja tunne tähän meidän maailmaan. Mä hain sitä, että jos meillä on, jotka tuntee sote-substanssin ja hyödynnetään tätä mainitsemaasi koulutusta, niin se olisi absoluuttinen arvo. Mut me ollaan myös samalla tässä ison johtamisen äärellä, eli vanhat rakenteet voi olla jopa este näiden uusien professioiden, koska mä näen, että tämä digitalisaatio tuo uusia professioita. Ne organisaatiot onnistuu, jotka ovat kaukaa viisaita ja palkkaa näitä. Et mä itse kannatan absoluuttisesti, mutta käytäntö on sitten hieman eri. Nyt täällä on yksi kysymys. Joo, mä rekisteröin sinun osuutesi, mutta täällä, että miten avainasiakkaat tuodaan digipalveluiden piiriin, esimerkiksi vanhukset, joille ei välttämättä ole digitaitoja, niin miten tämä on näyttäytynyt teille? Meillä on Helsingin alueella
Enter-yhdistys, joka niin kuin tukee ikäihmisiä digitalisaation pariin. Ja kyllä meillä on niin kuin ajatuksena se, että kaikki ihmiset, onko ikäihmisiä tai sanotaan näitä ihmiset, jotka ei vierastaa tai on outoa tämä digitaalisuus, että ne saisi samanvertaisesti mahdollisuutta, ja tästä käydään keskustelua. Eli meillä on valtiovarainministeriön digitukihanke on alkanut tämän vuoden puolella tai viime vuoden puolella, jossa rakennetaan verkostoja, jossa pystytään erilaisia asiakkaita, erilaisia avainasiakkaita tukemaan tähän digitalisaation maailmaan. Ja sitten on muitakin, kuusi-aika-hanke on ollut, eli tavallaan sitä verkostoa. Mutta tästä tulee paljon palautetta meidän asiakkailta ja koko ajan kiinnitetään huomiota tähän asiaan. Erittäin tärkeä asia. Joo, mä halusin kommentoida tuohon omaoloon ensinnäkin, että ne ikärajat, mitä on, niin nehän tulee ihan käypähoitosuosituksista, että palvelu ei itsessään rajaa ketään ulkopuolelle, on siis projektipäällikkönä Porvoossa omaolossa. Ja sitten toinen tähän ammattilaisten osallistamiseen kehitystyöhön, niin oletteko te Helsingissä törmännyt semmoiseen aiheeseen, että asiakastyö ajaa kuitenkin sen kehittämistyön edelle, ja sitä kautta on hieman haastavaa saada niitä ammattilaisia mukaan siihen kehitystyöhön, vaikka niin kuin johdolta olisikin siunaus siihen? Ollaan törmätty. Ja tässä on myös yksi, niin kun käydään arvokeskustelua siitä, että miten arvotetaan asiat, koska tämä on yksi osa meidän asiakastyötä. Ja mä kerroin Ruususen matkan, niin kyllä tässä on kivikkojakin tällä Helsingin tiellä ollut. Mutta koko ajan tämä on vähän niin kun lapsen kasvatusta, että täytyy muistuttaa, että laitas kummat kissukat pesukoneeseen samaan aikaan. Niin tämä on toistoa, viestintää ja tavallaan niiden asioiden myös ääneen sanomista. Voisin tuohon vielä, olen kuullut tämän aikaisemminkin, mutta sitten taas meidän ODA-kyselyssä tuli ammattilaisilta, kun kysyttiin, niin sieltä tuli jonkun verran sellaista, että minäkin haluan osallistua. Ja mä yllätyin siitä, että kuin monet toi sen esille, että ottakaa nyt mukaan ja kysykää asiantuntijalta. Ja myös minun erikoisalueelta, että siellä on osa ammattilaisista, niin kyllä on kovasti sitä halua ja tiedostaa sen, mutta sitten tämä on myös sellainen digiosaamisalue. Että osa ammattilaisista kokee niinku pelkoa sitä kohtaan, että kun mä en ymmärrä tästä tekniikasta, niin miten mä voisin sanoa mitään tähän palvelun kehittämiseen. Eli sitä pitäisi ottaa siellä ihan peruskoulutuksessa mukaan, ja nyt kehitetäänkin sitä yhteiskehittämistaitoja, että osaa osallistua, niin se on yksi taito sekin, että on rohkeutta ja sitten samaa me opetetaan sitten Aallossa esimerkiksi insinööreille, että sitten et se on myös taito siitä, että osaa osallistua ja uskaltaa osallistua. Että sit helposti se on, että ei haluta osallistua, kun se on pelottavaa. Ja sitten se, että luullaan, että kun sitten insinöörit taas valittaa, että kun ne käyttäjät sanoo, että älkää meiltä kysykö, että tulkaa sitten, kun se on valmis se palvelu, niin sitten näyttämään ja kysymään. Mutta sitten se on aika kallista korjata ja tehdä uudestaan koko palvelu, kun se menee pieleen. Eli siinä tarvitaan semmoista ammatillista yhteistyötä, että insinöörit yksin ei voi kehittää hyviä eikä käytettäviä palveluita, vaan he tarvitsevat niitä ammattilaisia. Eikä voida kouluttaa niin monta insinööriä, jotka ymmärtäisi terveysalasta, eikä he voi millään ymmärtää sitä käytännön elämää. Että he tarvitsevat sitten sitä kumppanuutta sen ammattilaisen kanssa. Ja siksi on hyvä, että on osaako ammattilaisista koulutettaisiin digiosaajiksi, että he pystyvät tekemään sitä yhteistyötä sitten helpommin sinne, ymmärtää mistä on kyse ja osaa olla yhteistyössä insinöörien kanssa. Mutta kysymys on paljon myös johtamisesta, että esimiehet tunnistavat ne aktiiviset edelläkävijät, mahdollistaa heille sen kasvuprosessin ja muutoksen niin kuin agenttiuden. Koska mä kuulen myös tarinoita paljon siitä, että henkilöstö on kenties valmiimpi kuin lähiesimiehet ja keskijohto viemään muutosta eteenpäin. Ja tästä mä oon erittäin niin kuin huolissani. Nyt näyttää, ettei ole kovasti enää kommentteja. Kahvitauko on alkamassa, mutta yksi semmoinen asia mulla on itsellä vielä mielessä, että nyt melkein aamusta heti alusta alkaen niin kun alkoi korostua se, että me tarvitaan yhteistä kieltä,
me tarvitaan viestintää, niin nyt suodattakaa sillä tavalla, että kun mä oon itse viestintäpäällikkö, niin totta kai mä kuuntelen asioita sillä korvalla, mutta ihan vakavasti ottaen, niin kyllä alkoi tuntua siitä, että onko teillä viestinnän ammattilaisia käytössä silloin, kun te mietitte näitä asioita. Koska he pystyisivät sparraamaan, mä en enää pysty sen takia, että mulla on itsellä se ammatillinen tausta, niin mä ymmärrän heti, mistä on kysymys, mutta meillä on THL esimerkiksi yksi täysin sote-alan ulkopuolelta tullut tiedottaja, joka pistää, mä joskus aina hermostun häneen, että kun hänen mukaan millään ymmärrä, mistä tässä asiassa on kysymys, mutta hän vaan hakee sitä, että asia pystyttäisiin niin selkeästi sanomaan, että se avautuisi meille kaikille. Niin kyllä mä, tässä on näistä moniammatillisista tiimeistä puhuttu, niin kyllä mä suosittelisin, että jos ei vielä ole viestinnän ammattilaista mukana, niin pistäkää painetta, että saisitte semmoista apua. Mä oon haastatellut noita hoitajia ja lääkäreitä, jotka on ollut niinku projekteissa koordinoimassa ja vetämässä, niin sit joissakin on ollut ammattilainen, mutta monissa ei ole ollut. Et mäkin koen, että varsinkin kun sit lähdetään niille isoille massoille, niille tuhansille kansalaisille tiedottaa, että siinä. Et kyllä ne hoitajatkin on niinku hienoja semmoisia viestintäinnovaatioita tehnyt, että esimerkiksi virtuaalitalossa tuossa naisten talossa, niin ne oli keksinyt semmoisen tarran, että aina terveydenhoitaja laittaa sen tarran äidin tuohon äitiyskorttiin, missä on sitten nettiosoite, mistä pääsee naisten taloon. Niin se on niinku tosi hyvä innovaatio ja idea, mitä voi hyödyntää. Et se on konkreettinen juttu, niin se pysyy, ihmisille jää niinku se, että ahaa, tämmöinen on olemassa ja saattaa tulla katsottua. Se, että hoitaja vaan sanoisi tai antaisi jonkun esitteen, niin se on niin. Joo, niitä ammattilaisia tarvitaan tukemaan. Meillä Helsingissä on, ja sillä me käytetään myös palvelumuotoilukumppaneita, ja sitten, että asiakkaat tulee sanottamaan meidän professiokieltä. Ja esimerkiksi tässä on esimerkiksi tästä omaolosta. Tämä on ammattilainen tehnyt tämän, että lopeta oireiden googlaus. Minusta siinä on monta viestiä, koska googlaten tieto ei välttämättä perustu näyttöön perustuvaan tietoon, mihin omaolo perustuu. Ja tämä on mun mielestä meidän professioissa ydinasia, että meillä on kuitenkin luotettava tieto siellä pohjalla.